Iskias-asiaa, video numero 3. Tänään me puhutaan sitten, niin kuin voisi sanoa, että sen koko iskiashermon pituudelta liikkuvuusharjoittelusta. Ja liikkuvuusharjoitteluun kuuluu myös välinejutut, mutta jos ei ole välineitä, ei hätää, mä näytän harjoitteen kaksi erilaista, jolla sä voit lähteä hakemaan sinne koko iskiashermon pituudelle sitä liikettä. Lyhyesti. Mulla ei tässä koko luurankoa, mutta kaksi suurinta syytä sen iskiasongelmiin on se, että täällä alaselässä voi olla pullistumaa, joka sitten painaa tonne hermoon. Ja sitten jos se osuu iskiashermoon, niin sitten säteilee sitä kipua tuonne alaspäin. Tai sitten täällä pakarassa, missä se myös kulkee sen piriformiksen läpi, niin se piriformis voi ruveta kiristämään. Ja sitten se rupeaa, jos se kiristää sitä iskiashermoon nimenomaan, niin sitten se heijastelee sitä kipua. Mutta tietysti nämä muutenkin kannattaa pitää kunnossa, eli nämä harjoitteet sopii ihan kaikille, vaikka iskiaskipu olisikaan, että jos sulla on vaan alaselässä tai lantiossa mitä tahansa häikkää, tai sitten haluat ennaltaehkäistä tai pitää sen paremmassa kunnossa, niin näitä kannattaa tehdä. Mutta selästä mä puhun sen verran, että kun me lähdetään tekemään tätä liikkuvuusharjoitetta, niin me emme tee semmoisia harjoitteita, missä me väännetään selkää pyöreäksi. Vaikka me lähdetään tähtään tuonne takareeteen ja pohkeeseen, niin me emme lähde pyöristämään selkää, koska se saattaa provosoida sitten täällä alaselässä olevia, jos siellä on pullistumaa, niin se tekee vaan pahemmaksi sen asian. Ja me halutaan pituutta nimenomaan niin kuin takareidestä tuonne itse asiassa varpaisiin asti, ei pelkästään takareisia pohja. Ja mä lähden rakentamaan tätä siten, että jos mulla on nämä välineet käytössä, niin mä aloitan jalkapohjasta, eli mä lähden sinne tekemään niin kuin tämmöistä, voisi sanoa tekniikka ykkönen, mä kutsun nopea sively, eli se on kevyt ja täysin kivuton, suht nopea, eli mä lähden vähän rentouttelemaan. Sitten mä lähden samaa tekemään tonne akillesjänteen kiemuroille, pohkeelle. Ja mä tykkään pohjatta käsitellä tällä pallolla, mutta sä voit ihan saman tehdä rullalla. Myös jalkapohjan voi tehdä rullalla. Jos sulla ei ole rullaa, niin kantsii tilata foamroller.fi. Pallo kantsii tilata ja sitten pro-rolleri. Ja jos ei sulla ole välineitä, etkä halua, niin sitten hyppää vähän eteenpäin videosta, niin mennä sinne liikkuvuuksiin. Mutta sitten takareisi. Kevyesti vähän niin sanotusti rikotaan tonusta, että saadaan pintapaskiaan pikkusen liikettä, joka antaa käytännössä meille sitten niin kuin luvan alkaa venyttää ja liikuttaa noita lihaksia. Eli jos meillä on hirveän, niin kuin ollaan istuttu tai muuten jumissa toi pintapaskia, niin silloin meidän kolkijänne reagoi paljon herkemmin ja en mennyt siihen itse asiassa anatomian ja fysiologian sen pidemmälle, mutta se on vain se pointti, että sun pintapaskia pitää olla rento, jotta sun aivot ei anna sieltä käskyä lihakselle, että hei, supistu, kun nyt meidän pitäisi päästä nimenomaan liikuttaa. Hyvä, sitten se liike. Meillä on kaksi tämmöistä muistisääntöä, ihan niin kuin ensimmäitteeksi. Me lähdetään venyttämään tuota jalan takaosaa. Eli sä voit tehdä sitä tästä asennosta. Sä voit tulla aitajuoksija, mä näytän myös toisen asennon sitten. Ja ensimmäiseksi nämä kaksi niin kuin asentomuistisääntö on se, että nilkka ei saa olla ojennettuna eikä suorasti rentona, vaan meidän pitää nilkkaa vetää vähän koukkuun. Että me halutaan saada kohdennettua sitä venytystä tänne niin kuin jalan alas asti. Ja toinen muistisääntö on se, että me tosiaan emme väännä selkää pyöreäksi, vaan kaikki liike tulee sieltä, että me ojennetaan selkää ja ojennetulla selällä nojataan eteenpäin. Eli itse asiassa mun tavoite ei ole venyttää pohjetta, mun tavoite ei ole venyttää takareittä, vaan mun tavoite on saada pituutta oikeastaan kantapään tai itse asiassa ihan varpaiden ja häntäluun välillä. Eli silloin liike menee näin, että mä lähden samanaikaisesti vetämään niin kuin varpaita kevyesti itseeni päin, ja sitten työntämään rintaa rottingille, eli mä työnnän häntää niin kuin taappäin, että mä saan pituutta nimenomaan, häntä liikkuu tonne päin, sitten kantapää liikkuu tonne päin, niin huomaat, että se pituus tulee tälle koko välille. Ja sitten mä tälleen kevyesti liuuttelen ja pumppailen. Parin sekunnin pysähdys, en mene suoranaisesti venytykseen asti,
vaan just siinä, kun se venytys alkaa tuntua, niin mä en rupea vääntämään yhtään pidemmälle, vaan mä pysähdyn siihen, missä se tuntuu. Parin sekunnin pysäys, ja sinne mä tuun ottaa hengityksen mukaan, eli rentoutan. Ja lähden niin kuin hakemaan tänne tuota liikettä, että sinne syntyy vapaata liikettä. Sehän se pointti on. Ei se, että mä pääsen jonkin spagaatiin tai jotakin erikoisia asentoja, mitkä yleensä tehdään just selän kustannuksella monesti, vaan että mä saan sitä vapaata liikettä tänne akselille. Ja nimenomaan selkä suorana, että jos on vähänkään alaselän kanssa ongelmia, iskijan kanssa ongelmia, niin selkää ei pidä vääntää pyöreäksi. Eli tässä on se ensimmäinen. Ja sitten mä voin samaa tehdä niin kuin täysin aktiivisesti, että mä menen selin makuulle. Niin nyt mä laitan kädet tänne selän alle. Ja varmistan, että siellä pysyy se luonnollinen pieni notko, ettei se lähde sitten pyöristymään, painamaan noita mun käsiä pitkin. Ja sitten mä lähden kevyesti vetämään tota nilkkaa koukkuun ja nostaan tota jalkaa. Ja heti kun mä rupean tuntemaan, että mun selkä tuolla rupeaa painamaan päin mun käsiä, tai että mulla rupeaa vaan liikkuvuus loppumaan, eli rupeaa niin kuin se tulee se selkeästi se venytyksen tunne, niin mä lopetan siihen. Tulin just salilta kyykkytreenistä, ei jalka ihan hirveästi nouse. Sitten mä otan tämän hengityksen mukaan, eli käytännössä se menee näin. Sisäänhengitys täällä, mä päästän rennoksi välillä ja puhalluksella. Vähän saan jalan niin kuin tännekin. Mutta tämä tapahtuu selän kustannuksella. Eli mä teen sitä liikettä vaan siihen asti, kun mun selkä oikeasti pysyy hallussa. Eli tässä oli tommonen liikkuvuusharjoitus, pienet muistisäännöt, pari eri asentoa. Kannattaa aloittaa välineellä ensin rentouttelee ja sitten lähtee Tässä on yksi, mitä lähtee hoitamaan ennaltaehkäiseen iskiasta samalla. Niin kuin koko kehon terveys, että se alaselkä, lantioseutu, jalat pysyy hyvässä kunnossa. Jos on selän kanssa mitään häikkää, niin katso toiminnan selkätreeni.fi. Ja muutenkin AFT-kanavaa kannattaa seurata, niin tulee hyviä vinkkejä ja jutellaan asioista lisää taas. Moi!